Morjesta mussukat ja muut! Meikäläisen nimi on Tenho ja tervetuloa jälleen kerran Maisummerkaarin pariin. Tuota. Tänä päivänä pitäisi kuulkaa tehdä rahaa laskuihin. Siinä onkin meillä työmaa, koska en tiedä, mistä sitä rahaa tekisi. Nimittäin meitä katkeaa ihan oikeasti pian sähköt ja vesi ja kaikki sun muut, jos ei nyt pian rupia jotakin tapahtumahan. Joten äkkiä tätä traktoria pystyhyn, sikäli mikäli onnistutaan tässä yrityksessä. Tästä voi tulla koomista kikkailua tai kosmista kikkailua. Tämä saattaa lentää vaikka avaruuteen seuraavalle kuuta kiertävälle radalle. Ensimmäinen kekmetti kuuta kiertävällä radalla. No eihän oo. Vittu, nyt ajetaan tuohon tällä näin ja sehän on siinä. Sehän on siinä, saatana. Joku vielä kehtas sanoa, että niin. No mutta mitä vittua? Imennyt paskaa ja lyö eteenpäin. Mitä? Mikä vittu sua sillä pirättelöä? Rampit vai? Mikä täällä? Mikä? Mikä tällä pirättelöä? Täällä periaatteessa pitäisi mitään olla, mikä tätä pirättelöä, mutta... kai täällä joku sitten on. Mitähän tuolla toisessa pussissa? Eikö siellä ole kasapäin niitä lamppuja? No niin, nyt ei enää pitäisi olla yhtään mitään, mikä pirättelee. Ole. Siitä vaja keknetti oikein päin. Aha. No, hyvinpä tämäkin perkele toimii. Tämä jää vissiin lujempaa. Otetaan vähän vauhtia täältä ja... No niin, sitten lähtee. Okei, no. Jassi. Saisinko mä nyt sitten viriteltyä sen... sen toisen tunkin tuonne... Mitä vittu, jos siihen jäit kiinni? Toimii todella erikoisesti tänään. Mikään ei toimi hyvin, mutta kaikki toimii jotenkin kummallisesti. Jos mä saisin tämän viriteltyä jotenkin, tiettäkö, niin kuin tähän konepellille. Voitko ottaa kiinni siitä? Laittaa itsesi siihen. Se pitää olla maassa. Vittu. No joo, ei tästä nyt sitten, ei tämäkään nyt onnistunut. Mä ajattelin, että tää olisi ollut niinku sellainen... Sellainen hyvä tyyli, mutta ei tämä nyt toimi. Niin, nyt se nostaa sitten vain tuosta renkaasta ton. Mutta nyt se on jo nostettu melkein tuohon konepellin päälle. Oho. Ei. Toi ei nyt toimi. Tämä ei nyt tässä toimi toi. Toi. Se, että ainakin jokkerille voidaan viedä kiljua tänään, niin se nyt on semmoinen yksi asia, mitä voidaan mahdollisesti tehdä. Mutta oikein mitään muuta mä en nyt keksi. Koska oli tarkoitus, että lähdetään tekemään heinäpaalihommia, mutta ilmeisesti me emme lähde tekemään niitä heinäpaalihommia. Tämä jotenkin vastustaa nyt niin saatanan lujaa tämä päivä taas. Joo, heti alusta lähtien. Voisitko sä kääriytyä jostakin takaisinpäin? Vaikka siitä. Sitten teette tähän sulle joku uusi piste, mistä sua tunkatahan. Tää on vähän tää kekmetti, sellainen vittumainen nostaa, kun tää painaa jonkun verran. Oikein tarusku. Painaako se nyt sitten paljon? Mihinkähän tuo on lähdös, kuulkaa? Tien vaikka tulisi satana silmähän tuolta. Nonne. Se tuolta sitten... Saisiko sen tuolta jostakin? Vaikka tuohon.
Ja sen päälle kaljakorin. No, pelkää, että nyt meni sellaiseksi kikkailuksi, että tästä ei tule, ei tuon taivaallista tästä hommasta. Ole. Ei kun siihen tunkin päälle. Kyllä se siinä pysyt, kato, ei ole homma ei mikään. Siihen niin vaan. Vai olisiko se vaan tällä tunkilla? Ja tällä kaljakorilla. Ei taida nousta, tu paska vekoti. Niin kun ei se ota niin kun siihen millään lailla kiinni, niin se on vähän huono. Huono tietysti yrittää nostaa sitä siitäkään. Ja tuo on jo mennyt sivulasista läpi. Perse. Haa. Kyllä mä nyt tässä jotain keksen. Ei tämä nyt niin vaikeaa voi olla. Pakko tämä nyt on johonkin reagoida tämän raktorin. Noniin. Rupiaa näyttää jo hyvälle. Tai paremmalle. Mä en tiedä näyttääkö se hyvälle, mutta vähän paremmalle. Se on siellä tuo. Sitten apina kädet siitä ja kellahan, minne se eturengas on? Se on tuolla. Ei, se menee pahasti yli siitä. Tästä tämä takarengas. Taisiko se tästä mitään järkyttäviä? Ei. Se poistaa ne kärjet, kun menee yrittämään tuo takarengasta. Aika erikoinen. Tätä on vissiin tarkoitettu. Ei saa näköisen renkahista lykätä. Onpas tympeetä. Mitähän nyt tee? Siitä pudotat sen niin. Sitten otetaan tuolta. Kun sais tämä nyt vaan tonne jonnekin välihin sillä että se nostaa sen niinku sillä lailla fiksusti tämän Baxterin, jotta pääsis tuonne alle ajamahan tuon ruskon sillä lailla niinku vähän niinku tiettäkö täysillä, niin nyt se olisi periaatteessa, se voisi olla likipitäen mahdollista. Ei se auta kuin kokeilla. Voi nyt kekmetin nosto. Nyt lähtee iteltä henki, kun tuohon tärähyttää. No niin, kulje. Pitäis olla jo satanen lasissa. Vittu, ollu homma ei mikään, saatana. No ne, on siinä. On siinä, saatana. Kekmetti on pystys. Jumalaisen. Aivan mieletöntä. Gexmetsch on pystyssä. Oi vittu. Ai, tuntuu olla miss. Helppo homma. Erittäin helppo homma. Sitten mulla pitäisi olla täällä se riisselikannu johonakin. Kaiken järjen mukahan. Siinähän se. Niin, laitetaan vähän keksmettiin diisseliä. Mutta ei me tänään varmaan enää lähdetä, mutta pannaan se valmiiksi niin, että se on huomenna sitten. Viedään jokelle kiljua nyt tänään. Ja. Yritetään maksaa laskut. Mä luulen, että se on tässä kohtaa nyt se enemmänkin se järkevämpi homma kuin se, että lähdetään tällä nyt yrittämään. Mä voisin periaatteessa tämän toisaalta viedä sinne pellonlaitahan jo tuota niin
niin sillä lailla niinku valmiiksi. Ja niin ehkä se voisi jotenkin niin. Ah, sekin meni tyhjäksi. On tyhjä. Korkki kiinni. Sitten mun taas hakee ne kärryt. Tänne. Haisinkohan mä tuon moberin tuosta. Tuosta tuonne kyytille. Tuolla on aika saappa nähdä seikkailu. Okei. Tässä on jostakin se käsijarru pois. Helvetti. Ei tää nyt on. Tää käydä vissiin juomaskin, tää ukko nyt kuolee janohonkin jo. Ei tuu vettä, ja miksei sitä vettä tuu. Jaa. Täällä on vissiin nyt tilanne se, että täällä on jo virrapurkki, voi vittu. Tämä päivä on tuskaa taas, jälleen kerran tuskanen päivä. Otetaan tuota niin tuosta, käydään katsoa sitä postilaatikkoa, kuinka isot laskut siellä on. Mä en nimittäin yhtään tiedä, mulla on 290 rahaa. Nyt pitää saada nopeasti, jottei mun ruuat mene pilalle. Tietysti, no huomiseksi jo tulee sitten taas kyllä tuolta sapuskaa tulee tuonne kaupalle. Mutta nyt ei näköjänsä. Jätetään toi raktori leikkiminen nyt sikseen ja yritetään hoitaa vaan rahat. Electric Company. Oi vittu. Sitten toi toinen. Saisko sen jotenkin sieltä otettua sellainen niin kuin, jou. 120. No niin. Mutta miksei vettä tuu? Se on nyt taas sitten taas henkimaailman juttuja, että miksei vesi tuu. Voi joka lautee. Vettä. Joo, kyllä me nyt tehdäänkin vaan sillä lailla, että ai, maksaa sähkölaskun, niin tulee vettä. Selvä. Ai niin joo, kun meillä on siinä vesipumpussa, joo, aivan vesipumppu, mitä ei ole olemassakaan, niin. Sehän meitä tässä kiusaa. Kyllä. Otetaanhan sinne ja viedähän nämä. Saa varmaan tuo reaktorinsa, mutta tässä on nyt kiiruhumpi homma saada nämä kiljut vietyä, kun se, jotta ruvetaan nyt reaktoria siirtämään tuonne mihinkään. Niin. Aina nyt sammuttaa tämän. Noin. Te on aika 54 fyrkkaa. Siis kaikki rahat on mennyt pärkele. Mulla on mennyt jo tonni tolokulla rahaa ja mä en oo saanut mitään valmista. Kallista tämä Kesselin perällä eläminen ja touhaaminen. Hyvin hintavaa puuhaa. Ei oo mitään muuta kuin saatanallinen sotku joka paikassa ja yksi autonpaska tuossa leviänä pitkin pihaa ja kaikkia saatanan osia ja basketta. Okei, onko tässä nyt kaikki mun empty plastic canit? On varma. Kaikki kuuluu.
ne. No niin. Viskotahan ne tuohon pihalle, niin saa ne siitä sitten nätisti laitella eteenpäin. Mikähän mekin yksi kiljupönttö voida siitä vetästä ja ei kai se nyt niin. Minkähän se pönttö meni? Ai se spavennas tänne takaisin. No ei, tämähän on ihan, kyllä tää niinku päähänkin menee, mutta ei tuntuu, että tää menee vähän ehkä enemmän jalakoihin. Tää on tämmönen tyypillinen kilju. Menee enemmän jalakoihin kuin päähän. Voitko mennä paikalle siihen? Kiitos. Aivan hyvin, hyvin vielä on ajokunnos, ei mitään hätää. Eikä tuolla poliisia tuolla hietatiellä tuu. Niin, ja nyt sitten tämä auton paska on täällä niinku täällä tälläs mukavas ojas, niin tätä varmaan saa täältä kans jumpata nyt pois. Mä luulisin. Kolme purkkia. Neljä purkkia. Viisi purkkia ja sitten viimeinen. Ja kuusi purkkia. Noni, me ovi kiinni. Eiköhän lähet. Saanko tätä yhtään lykättyä, koska mä melkein luulen, että... Ei, kun se ottaa heti noin kädet pois. Oikein tiedän, miksi se tekee niin. Mä niin arvasin, että tässä käy näin. Vittu. Koko aika joku ongelma. Noin. Ja nyt sitten seuraavaksi tunkkaillaan tämä paska täältä. Mistä vetua, niin se kaatuu. En nimittäin jaksaisi edes ihmetellä. Mikä sitä pijättelöö? Noni, lähen nyt saatana siitä. Käteni osoittamaan suuntaan. Mennään jo. Tuonne nuon. Sinne. Jokke on jo pian lähtenyt, saatana, eikä saada rahaa tänäänkään. Vittu. Oikeesti. Noniin, joko nyt. Ei se saatana lähde minkään, voi vittu. No nyt se vasta siellä ojas onkin. Mutta meillä on toi tunkki mukana. Hei, pääsin ojasta pois. Homma ei mikään. Mistä vetuani niin jokki ei oo enää paikalla? Ääny saatana sammuttaa. Mutta ei se auta kuin kokeilla. Hei, pakko mennä katsomaan mitä se kello on. Onko tämä nyt taas aivan... Ei tää päivä mennyt taaskaan niin kuin mä suunnittelin. Voi jumalauta. Turha sinne on enää 800 lähtiä. Mä tää ukko muutenkin ihan saatana paskana. No niin, nukkumahan. Mennähän aamulla.
Kauhea kusihätä ja vapina. Autokin on vissiin, ei se vissiin enää ole käynnissä. On se käynnissä vielä. Aamusavuke. Ja on hyvä kustat tuohon laarille, niin se on sitten kivempi tuolla auton alla ihmetellä. No niin, joko mennähän. Joko lähdetään jokentyä. Nää, no niin. Mutta olisi torstaikin. Olis Teimolle tullut lisää mehukannuja. Mahtavaa. Ihana vapina. Sit mennään. Tosiaan on ollut taas sellainen päivä, että ei niinku oikein mikään ei oo onnistunut. Ei sitten niinku nada. Kaikki onnistuminen on ollut tältä päivältä justiin sellaista, että kun mä saan nää kiljut vietyä, niin se on parempi vetää savekvitit ja jatkaa huomenna. Nimittäin mä tiedän, että tämä tulee päättymään jokin aivan helvettiin, jos kauan ei jatka. Täällä ollaan. Siellä on akka vähän pahalla päällä. No niin, mä maistan sykkeet. Minkälaista kiljuttu poika teet? No niin, maista nyt kuule. Hyvää kiljua on kuule. Aatana, ettei jää junan alle. Totta kai se nyt on hyvä kiljua, kun mä olen sitä rakkaudella tehnyt. Sinua ajatellen, vain jo ainoastaan sinua ajatellen, olen tehnyt sitä saatanan kiljua. Montako siinä jo on? Pitäisikö tällä vielä yksi olla? Ei tällä taida olla. Montako me laitoa siihen? 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Ei, yksi puuttuu. No mihinä helvetissä se yksi on? Ei voi olla totta. Ei jumalauta oikeesti. Ei voi olla totta. Missä on yksi kilju? Ei sitä nyt ole. $850, mutta kun yksi kilju puuttuu! Ei jumalauta, että me joudun ruveta tätä tyhjäämättä autoa nyt tähän. Yhden helvetin pöntön takia. Noita renkahiakaan ei ole enää täällä, on niitä 3. Raivostuttavaa. Ei. Se katos se yksi. Tää business ei nyt oikeastikaan kannata. Tänä päivänä ei kyllä kannata yhtään mikään. No niin. Lähdetään helvettiin täältä. Se on tuo nakkakin niin pahalla päällä, jotta on parempi lähteä nopeaa. Niitä oli niitä kiljupettejä kuus. Mä olen melko varma, jotta tässä oli nyt jotakin viilunkia tässä hommassa. Mä olen miltei varma sitä, että nyt on käytetty jotakin viilunkia. Joku sanoo, että mulla on siellä Fleetarin pöydällä on satsuman mäntä. Ei saatana kyllä ole. En mä ole mielestäni siihen mäntää ostanut, mutta jos on ostanut, niin se on joku ihan täys misklikki.
Mä en voi uskoa, että siellä olis männää. Älä nyt vittu, mene vaan sinne. Ei sammunut. Seriously? Voiko tämä olla enää tottakaan? Nyt mä olen saatana täällä, saatanan savikos jumis tämän vitun paskalajan kanssa. Voi hyvä Jumala, antakaa mun kaikki kestää. Väärä suunta. Sitten menisi aivan hermot, jos tämä... Nyt tämä on tämä koko auto on täällä rannalla. No niin, nyt äkkiä apinan kärät helvettiin ja äkkiä autohon ja kaasupohjahan ja menoksi. No niin. Ainakin on mahdollisuuksia. Jumala auto, se lähtisi pois. Uhuu. Äkkiä sinne Fleetalille katsomaan, että onko mulla mäntä sinne. Pitää ostaa männät kampiaksilla ja kannetiivistä, sitten mä rupean kasaamaan satsuja. Ennen niitä osia en rupea kasaamaan sitä sen kummin. Koska ne on semmoiset osat, mitä niinku siihen mun muistaakseni leviää ihan ensimmäisen. Oishan tuokin tuosta pian aikaa tullut, jos sen kyytis päässyt johonkin. Niin onko, ei mulla täällä mitään mäntää. Terve, terve. Tuoko? Mikä oli? Tuo on tuhkakuppi. Se mikään mäntää on. Vittu, nää maksaa liikaa, ei pysty ostamaan. Ei pysty ostamaan. Kyllä näihin vain niinku rahaa tarvittee, kun katsoo tätä hommaa, niin yhtäkkiä minä on aika paljonkin rahaa vielä. Uskaltaisiko sitä vielä tärähyttää Teemolle? No, totta. Aina uskaltaa Teemolle päästä. Ihan vaan sillä, että jos sais Teemolta uudet mehukattipöntöt. Niin se. Mutta mä menen kyllä isoa tietä pitkin. Mä en uskalla lähteä tuolta pikkutietä pitkin Teemolle, koska tuota niin... Niin, siinä on hyvin paljon mahdollisuuksia epäonnistua, niin mä menen mieluummin täältä. Ja aina vaan jää auton alle sanoa. Tuo on joku satana kaljari. No niin. Ei mitään, niin katsellaan. Tiellä ollaan. Niin tässä on niinku valot, okei. Okay. Havainnut viimeksi edes kokeilla, mutta... ei tullu edes mieleen kokeilla, olisin ihan mennyt saanut sen joken vietyä. Mutta ei tullu edes mieleen kokeilla, kun katsoo, että umpiot on tyhjät, ettei niin isoa lampuja. Niin... Ei tullu kyllä pienehen mieleenkään, jotta siellä olisi. Olis nyt sitten. Äläkääkä sitten vain sanota, että siellä on... Ei, me ei oo katsottu, että siinä on poliisa. Ei helppo. Me jää täällä kilvettömällä autolla. En mä tosin tiedä, että piittaako ne tästä loppuun ruskalla päästään. Olis tässä aika hauska. Varastetulla ja kilvettömällä autolla. Saan siinä poliisille selittämistä. Saattaa hyvällä tuudella löytää se satsuman rengas. Ja jos sille on tullut sille Sersersonille uudet
tarvikkeet, niin... Niin. Ai, Lätänen vaan poistuu paikalta. Voi hyvä jumala. Toinen on vetänyt sinne korollaansa tuota, niin silmällensä ojaa. Ja Lätänen vaan poistuu paikalta. Ei mitään. Mustaa tuloa putkesta niinku... Tuota niin. Kovimmallakin päästä Jeesuksella ja... Ennen vaan lähdetään menemään. Ei haittaa. No hoppla! Ensi käy puhoraisesti saman tien. Kato, täällä on idioottiporukka paikalla. Anteeksi, anteeksi kauheesti sun vahinko. Ei. Mitä helvettiä? Avaa ne munapää kauppas. Mitä kelloa? On sulla kellua siellä. On ainakin uudet sokerit. Yeah boy. Voi vittujen kevä! Perkele! Olikos tää se viinamme? Tää näkee kylilläkin. Kosolasta kuulunut mitään sen jälkeen, kun ostivat tietokoneen. Mäkin ostan tietokoneen, sitten musta kai kuuluu enää. Mikäs sun pahvilaatikko täällä? Kosola osti tietokoneen ja siitä ei ole sen jälkeen kuulunut mitään. No niin, kauppa auki. Katos päivä, no mitäpä laitetaan? Kenen makkarat nämä on? Minä tiedä kuka. No se muorin makkarat. Miksi ne oli tossa nyt? Onko nää hirveeks mennyt tää nuorisomusiikkiinkin, mitä ne tuota radiossa soittaa? Älä kuule muuta sano, mä olen aivan samaa mieltä. Kuuntelua tuota... Saa. Ei kyllä me meinaa maksaa, niin mä katson vaan, että mitä tehdään. Ajoo, mä ostan ne nyt vaan siitä. Pistän ne tuonne autohon, noin ja... Sitten, ensi kerralla meikäläinen kiittää ja kuittaa. Kiitoksia jälleen kerran ja katsellaan sitten seuraavalla kerralla. Moi.